Oikein hyvää huomenta. Se on taas yksi pakkasaamu eissä ja tuli tänne kellarin kahtomaan, että onko täällä kylmä vai lämmin. Joo, eihän tää hirveästi ole pitänyt lämpöä täällä, että 4,5, aika kylmä. Toisaalta ulkona on ihan älyttömän kylmä kanssa. Kokkellaan. Tää on aivan kylmä. Niin tuota pitää lämmittää uudestaan. Tuossa kerkesi jo vähän sen noita aamutoimia tehdä, että koiran kusetto ja paskatto ja laitto auton lämpimään vaimolle, että pääsi hiäkin töihin. Ja katoin tuossa, niin digitaalimittari oli aivan pimeänä. Siinähän ei kyllä mitään, niin kylmä on. Ja niin kylmä on, että tuommoisessa analogisessa viisarimittarissakin, niin viisari oli mennyt poikki. No se oli 30 näytti, mutta on tällä paljon kylmempi kuin eilen. Kyllä. Ja pakkasta tuli mieleen. No niin kuin edellisessä videossa sanoin, niin mie menin laittamaan ilmalämpöpumpun kiinni. Ja sehän on ihan hölmöläisten homma, ei silleen saa tehdä. Nyt kun pakkasella laittaa ilmalämpöpumpun kiinni, niin sehän jäähtyy. Ja seuraavan kerran sitä sopi laittaa pyölle vasta sitten, kun lauttuu kunnolla. Alle 20 pakkasastetta. Koska kaikki pannut ja putket on aivan jääkylmiä. Ja sitten kun se laitetaan taas tuo kompurra pyölle, niin sehän kompressorin tarkoitus on höyryste. Tiedättehän mitä tapahtuu, kun kummo höyryy tai vettä viskon vaan jääkimpalleen pyölle. Sehän halaakin vaan siihen paikkaan. Sama juttu kävi sitten ulkoyksikössä ilmalämpöpumpussa, että se lämpöhöyry, niin se halakassa on sieltä kaikki vehket. Ja sen jälkeen ilmalämpöpumppu ihan remontissa. Eli tässä nyt on semmoinen juttu, että elikee tehkö niin kuin minä tein, eli laitto ilmalämpöpumppu kiinni, vaan antakke se ilmalämpöpumppu hurrutto, että se käyttää saman verran sähköä. Se ei käytä yhtä enempää sähköä verkosta, kun vaikka miten kova pakkane on. Se antaa vaan sitä lämpöä just sen verran takaisin, sit se sulattelo ihtisä, niin mutta kyllä se on parempi silleen kuin tuolle, että sammutat sen koneen ja sitten oottelet viikon kaksi, että milloin lauttuu. Ja se ei anna silloin yhtään lämpöä. Alright, mutta minäpä nappoon tuossa tuon mittarin mukaan, niin katsotaan paljon sisälämpötilaa on meillä tällä hetkellä.
vaan väsyttää. Väsyttääkö sinua nyt? Joo, nyt se on kerennyt tassaan tuttu mittarini. Kyllä täällä erkkerissä aika viileet. Tässä kun on... Kaikki seinät on ikkunoo. Yläpuolella on yläkranterassi. Ja alapuolella on kellariterassi. Niin tässä on kaikki seinät on kylmeen vasten. Mutta ei se mitään. Lämmitellään uuni ja näillä mennään. Ei kun palata asiaan.